Laitetaan nyt se laulussa mainittu hopeinen kuu. Sofi Saarenbrandin Mira ja kuu kertoo Mirasta, joka on ihminen, ja kuusta, joka on poni, ja siitä, miten ne päätyy yhteen. Mira on käynyt vuosia ratsastamassa tallilla, mutta se ei ole kuitenkaan mitenkään kauhean hyvä siinä. Se jäätyy aina tiukan paikan tulle ja ei niin tiukankaan paikan tullen. Ja sitten äiti käy nolosti kannustamassa sitä koko ajan siellä. Ja se on aika henkisesti haastavaa Miralle. Henkisesti haastavaa myös se, että sen isä lähti ja ne on nyt äidin kanssa kaksin. Rahaa ei ole ihan hirveästi ja muutenkin on vähän ankeeta. Mutta sitten kerran siellä tallilla Mira sattumalta näkee, miten se upea kuuponi onkin päässyt karkuun. Ja sitten se juoksee sen kiinni ja pelastaa sen joutumasta autotielle. Mutta sitten koska kukaan muu ei itse asiassa nähnyt sitä karkausta, niin Miraa syytetään siitä, että se oli päästänyt sen karkuun. Etenkin se kuun varsinainen ratsastaja, joka on aika kisastara poniesteissä ja muuta tämmöistä, niin suhtautuu tosi nihkeästi Miraan, mutta onneksi on ihan mukaviakin ihmisiä siellä tallilla. Ja sitten vähitellen Miran ja kuun ystävyys pääsee syvenemään. Kun kuu sitten valitettavasti vähän loukkaantuu, niin Mira saa luvan sitten aina hoitaa ja huoltaa sitä ja käydä ruokkimassa ja muutenkin. Se antaa Miralle voimaa jaksaa ankeita koulu- ja kotiarkeen. Siitä on 20 vuotta aikaa, kun mä oon lukenut viimeksi hevoskirjoja. Siitä johtuen mun on vaikea verrata tätä siihen, että mitä hevoskirjojen skenessä nykyään tapahtuu. Niitä ei tule enää niin paljon kuin ennen. Ja jalot esimerkiksi on nykyään ajettu aika pienelle kustantamolle. Joten siitä voisi päätellä, että ainakaan sellainen perinteinen hevoskirjallisuus ei niin kovin hyvin vedä. Tämä on mun mielestä joka tapauksessa oikein toimiva. Saarenbrand osaa kirjoittaa tosi hyvin. Tämä on toimivaa draamaa. Ja tässä ollaan ehkä paljon enemmän siellä Miran pään sisällä kuin niissä hevoshommissa, vaikka niitäkin on siinä kuitenkin aika paljon. Ja tämä oli joka tapauksessa positiivinen yllätys myös siinä mielessä, että viimeksi kun ruotsalainen dekkaristi rupesi kirjoittaa nuorten kirjaa, niin se jälki oli aika rumaa. Mutta Saarenbrand onnistuu. Tämä oli sen ensimmäinen nuorten kirja. Sehän tunnetaan niistä Emma Sheld-dekkareista. Suomessakin on erittäin suosittu. Tässä huomaa oikein hyvin, että se tosiaan osaa kirjoittaa. Draama toimii. Mira on hyvä hahmo. Miran ja sen äidin välinen suhde on hankala, mutta ymmärrettävä. Kuitenkin lämmin. Miran ja kuun suhde toimii myös tosi hyvin, ja sitten on mukava nähdä, että Mirakin saa niitä onnistumisen kokemuksia ja muuta. Tämä käsittelee myös siinä mielessä päivän polttavia asioita, että tässä annetaan ymmärtää, että Mira ei kenties ole neurotyypillinen ja sillä on jotain ongelmia, selviytyy tämmöisistä tavallisista askareista, ja esimerkiksi se, että miksei se ole parempi ratsastaa, vaikka on vuosia tehnyt sitä, niin siinä annetaan ymmärtää, että se johtuu just siitä, että Mira jäätyy niissä tilanteissa ja muutenkin se ei ole ihan samalla tavalla välttämättä aina kartalla ja pystyy ottaan vastaan sitä informaatiota, kuten muut siellä kurssilla. Mistä päästäänkin sitten näihin huonoihin juttuihin? Tässä ei ole mitään isoa vikaa, mutta joitain pieniä juttuja. Yksi on just se, että mun mielestä se ei toimi kauhean hyvin. Tavallaan me ei päästä mun mielestä hirveän hyvin siihen Miran pään sisään siinä, että miten se jäsentää maailmaa. Koska lähes aina, sit jos Mira ei esimerkiksi vaikka kuule jonkun ohjaajan jotain käskyjä, tai ei saa niin kuin jäsenneltyä itse asiassa päänsä sisällä, mutta sitten kuitenkin meille lukijana yleensä aina annetaan se repla, että mitä sieltä sanottiin, ja sitten kerrotaan, että Mira ei nyt saanut siitä oikein kiinni. Mutta sitten se aiheuttaa semmoisen ongelman, että kun me ollaan aina lukijana kärryillä, mitä pitäisi tapahtua, niin siitä saa enemmänkin semmoisen fiiliksen, että Mira nyt vaan on niin kuin vähän tyhmä, vaikka siitä ei ole missään tapauksessa kyse. Ja mun mielestä olisi ollut paljon parempi häivyttää ne replat sieltä, että lukija olisi tavallaan niin kuin samassa
messissä Miran kanssa siinä, että mekään ei olla ihan selvillä siitä, että mitä nyt pitäisi tapahtua, niin me päästäisiin paljon paremmin mukaan siihen Miran elämään ja ajatusmaailmaan, kun nyt se ei oikein toimi. Toinen vähän hölmö juttu on siinä, että siinä kirjan puolivälin käänteessä aallonpohjassa Mira, joka on hoitanut kuuta sit ahkerasti siellä tallilla, niin ei saakaan sitten palkintoa vuoden hoitajana, vaan se menee sille kuun varsinaiselle ratsastajalle, huolimatta siitä, että monet aikuiset siellä tallilla tietää, että Mirahan sitä ponia on hoitanut, eikä se varsinainen ratsastaja, kun sille on annettu lupakin hoitaa kuuta ja muuta tämmöistä, ja sitten kuitenkin mä ainakin ymmärsin sen kohtauksen niin, että ne aikuiset olisi ollut myös niin kuin päättämässä niitä palkintoja ja muuta, ja se ei vaan toiminut yhteen, että se meni niin kuin väärälle henkilölle se palkinto. Sitten tuli vaan jotenkin tosi outo olo, että miten kukaan ei niin kuin tehnyt tälle asialle mitään. Ja se ei mun mielestä vaan käänteenä toiminut siinä. Että se olisi pitänyt jotenkin muuten rakentaa se Miran syvä epäonni ja ahdinko siihen, koska oli täysin epäuskottavaa, että kukaan aikuisista ei olisi puuttunut siihen, että väärä nuori palkitaan. Sitten yksi ongelma, mitä mä oon aika kotimaisen kustantajan sivulta löytänyt, oli se, että onko tämä sarjan aloitus vai ei. Koska mun mielestä tässä oli tosi voimakkaasti semmoinen fiilis. Tämä on sarjan aloitus, koska tässä esitellään useita semmoisia henkilöitä, jotka jää tosi alikehitetyiksi ja on siellä vaan jotenkin niin kuin enemmän placeholderina, että näistä enemmän myöhemmissä osissa, että voisi kuvitella, että tästä tulisi sarja, jos tämä myy tarpeeksi. Koska Saaren Brandt on kuitenkin niin kuin kirjoitellut näitä dekkarisarjoja ja muuta, niin siinä tapauksessa, jos tässä tulee sarja, niitä henkilöitä on sitten myöhemmin lisää, niin sitten se ei ole ongelma, mutta jos tämä jää tähän yhteen kirjaan, niin sitten siellä on useita henkilöitä, niin kuin vaikka se Miran ikäinen Melvin, joka on siellä samalla ratsastuskurssilla, niin se olisi vaan pitänyt poistaa siitä, koska nyt se käy niin kuin pari kertaa moikkaamassa Miraa, eikä sillä oikein mitään funktio siinä tarinassa. Sitä jäi sitten niinku odottaa, että ne henkilöt tekisi jotain, mutta sitten ne ei tee, niin siitä jää vähän semmoinen hassu fiilis. Ja sinänsä on toivottavaa, että tälle tulee jatkoa, koska mun mielestä tämä oli oikein toimiva. Ja Mira ja näiden muiden hahmojen kanssa vietäisi mielellään lisää aikaa. Mun mielestä tämä toimii oikein hyvin nuorten kirjana, vaikka ei hevosista ja ratsastamisesta olisi niin kiinnostunutkaan. Mutta sitten toisaalta mun on mahdoton sanoa mitään siitä, että jos on pääasiassa kiinnostunut hevosista, poneista, tallielämästä, niin onko tässä tavallaan niitä riittävästi sellaiselle lukijalle. Mutta joka tapauksessa mun mielestä sellaistenkin lukijoiden kannattaa ehdottomasti kokeilla. Tämä oli mun mielestä oikein piristävä kirja, joten menkää ja lukekaa.